Me ollaan tänään täällä suojelusdesignilla. Mennään tapaamaan Elinaa. Tervetuloa! Mukavaa, että tulitte. Täällä on mun työtilat ja mennään sinne. Mä oon Elina Varila, suojelusdesignin perustaja. Mun yritys Suojelusdesign valmistaa heijastinliivejä lapsille ja aikuisille ja erilaisia heijastintuotteita. No, ajatus lähti ihan omasta tarpeesta. Oma tyttö oli silloin pikkuinen koululainen ja pieni tyttö ja valtava reppu ei näkynyt niin pimeällä koulutiellä, kun tavallinen heijastinliivi jäi kokonaan sinne repun alle piiloon, niin mietin, että no pitäähän nyt joku heijastinliivi näkyä repunkin takaa. Ja ostin heijastinkangasta ja ompelin ja sain semmoisen siipiajatuksen ja siitä se lähti sitten liikkeelle ja myöhemmin syntyi sitten yritys. No, tällä hetkellä mä myyn ihan Suomen sisällä verkkokaupassa ja erilaisissa tapahtumissa, messuilla. Mun kansainvälistymistavoitteet on kyllä, että olisi kansainvälinen verkkokauppa ja myisin Eurooppaan ja miksei vaikka Japaniinkin, nämä voisi olla aika kova hitti Japanissa nämä mun heijastin liivit. Mä oon ollut mukana tosi monissa erilaisissa Viexpon valmennuksissa ja hyöty on ollut kyllä ihan merkittävä, että ihan digitaalisen kasvun ja kehityksen käytännön asiat, mutta sitten erityisesti Viexponssa semmoinen tuki on ollut mulle tosi tärkeää, että on tiennyt, että on paikka, johon soittaa ja ihan se semmoinen käytännön tuki, mutta sitten myös semmoinen henkinen tuki yksinyrittäjälle on ollut mulle tosi merkittävä. Mä oon saanut tosi paljon erilaisia ajatuksia, mitä en olisi itse keksinyt, ihan rahoituksen hankkimiseen liittyviä asioita, minkälaisia kasvumahdollisuuksia mulla voisi olla. Ihan tosi monia erilaisia.